On sun etu puhua nyt totta. Tiesitkö sä Mäkelän osallisuudesta sun siskos kuolemaan jo ennen tämänpäiväisiä kuulusteluja? Mäkelän mukaan sä jopa hävitit hänen psykiatrinsa lausunnon, jossa hän tunnusti tekonsa. Sen lisäksi sä et perunut Miika Mäkelän etsintäkuulutusta, vaan annoit sen elää maanpaossa sun siskostaposta epäiltynä. Pitääkö nämä tiedot paikkansa? No, Miikahan on nyt syytön mies. Mä korjasin virheeni heti, kun se pidätettiin. Sä olisit saanut sen vapaaksi jo huomattavasti aikaisemmin. Okei. Siis mä tiedän toimineeni väärin. Mutta tää ei ollut mitenkään ihan simppeli tää keissi. Siis mieti nyt. Sun oma tyttöystävä on vastuussa sun sisares kuolemasta. Ymmärrän. Mutta totuuden ja todisteiden piilottelu ei ole mikään pieni rike. Sä olet poliisi ja esikuva koko yhteiskunnalle. Mun täytyy raportoida sun virkavirheestä eteenpäin. Virkavelvollisuuden laiminlyönti on paha juttu. Sitä ei voi eikä pidäkään päästä kevyin seurauksin. Tää arkistokomennus on rangaistus lievimmästä päästä. Ymmärrän. Ja mä oon kiitollinen, että mä en saanut potkuja koko poliisivoimista. Vaan toivoisin, että mun ei tarvi hometua täällä lopuikäni. Eiks nyt on mitään, mitä mä voisin tehdä, että sä luottaisit mun vähän nopeammin? Se on Polvijärvi paras, että sä mapitat näitä papereita nyt niin kauan kuin on tarvis. Sillai sä autat ittees parhaiten. Mä tunnen sut ja sanon ihan suoraan, että älä mene omine nokkines tekemään mitään typeryyksiä. Onko ymmärretty? Työn iloa. Samoin. Viekää epäilty pois. Satana petturi, mä kostan tän! Pidätyshän sujuu kuin suoraan oppikirjasta. Hyvin toimittu, Polvijärvi. Mä tiedän, että Kuula on sun ystävä. Yksi vanhemmista. Mutta se on myös paatunut huumerikollinen. Ja pelkästään tällä se saa ihan kohtuullisen kakun. Ehkä sä tän ansiosta nyt pääset sieltä arkistohommista takas kentälle. Jos se vähän lohduttas. Luulet sä, että se nyt onnistuu? Katsotaan, mitä mä voin tehdä. Paikka ryöstetty. Kahvila on suljettu. Kun Tiiri on täällä töissä. Tai siis, olin. Sergei Kuula on just asetettu liiketoimintakieltoon, joten täällä ei tosiaankaan ole enää ketään töissä. Voitte mennä takas samaa reittiä. Siis tarkoittaako se kielto, että Sergei ei voi enää työskennellä täällä? Sergein ja koko hänen firmansa toiminta tässä paikassa päättyy kokonaan. No, mitä tälle tilalle tapahtuu? Sitä mä en tiedä. Voihan olla, että joku uusi yrittäjä ottaa paikan haltuunsa. Onko se mahdollista? Kyllähän tähän paikalle voi aina perustaa uuden kahvilan.